ajon alkukilpailu. 2140 metriä ryhmäajolla, poissa 8 Arctic Lover sekä 5 Axel Foley ja mukaan lähtevät Drebo, One Direction, Carleman, Cameron Evo, Sus Photo, The Dude ja William Pine. Lähtöauto liikkeellä, 100 metriä starttiin. Lähtö hyväksytään sisältä. Reippaasti matkaan 1 Drebo, rinnalle 4 Cameron Evo, 2 One Direction menee sisälle toiseksi Dreamboon kantaan. Ja kolmatta rataa etenee ja laskeutuu nyt toiselle 3 Carleman. Ja kun mennään karteeseen, 4 Cameron Evo, suuri suosikki, siirtyy johtoon. 1 Drebo jatkaa sen takana. Ja muutenkin sopuisat tunnelmat, 2 One Direction sisärataa kolmantena, toista rataa 3 Carleman, perässään 9 William Pine. Ensimmäiset 500 metriä, aikaan 11.5, 7 The Dude kolmannessa ulkona ja 6 Sue's Photo etenee sisälle neljänneksi. Kaksi suoraa paikkaa on jaossa Suurhollolaajon välieriin. Johtopaikalla 4 Cameron Evo, Olli Koivunen, 1 Dreambow ja Antti Teivainen johtavan takana. Toisella ilman selkää 3 Carleman, ohjaksissaan Emma Väre. Sisärataa kolmantena 2 One Direction ja Ari Moilanen, 6 Sue's Photo ja Santtu Raitala sisärataa neljäntenä. Toisessa ulkona 9 William Pine. Sitä ajaa Tapio Perttunen ja Ville Tonttilan 7 The Dude kolmannessa ulkona. Etusuora ja kierroksen väliaikapiste. Kellot pysähtyvät lukemiin 15.0. 4 Cameron Evo johtopaikalla. 3 Carleman tulee toista rataa ilman vetoapua. Toinen pari 1 Drebo, 9 William Pine. 2 One Direction sisällä kolmantena, ulkopuolellaan 7 The Dude ja 6 Sue's Photo sisällä neljäntenä. Ja edelleen tilanne täysin ennallaan, kun 800 metriä matkaa maaliin. 4 Cameron Evo, 3 Carleman, siinä kärki kaksikko. 1 Drebo johtavan takana, 9 William Pine kurkkii kolmannelle. 7 The Dude seuraa tätä. Kolmannen puolikkaan tempo lukemissa 12.5. 2 One Direction sisärataa kolmantena ja hänellä 6 Sue's Photo, joka nousee toiselle ja samassa William Pine kolmannelle. 450 metriä matkaa maaliin, 4 Cameron Evo kärjessä. Olli Koivunen antaa sille menoluvan, ainakin pienen. Ja se jättää vastustajia muutaman metrin, 1 Drebo kakkosena, 3 Carleman joutuu antautumaan toiselta. Ulkoa koittavat William Pine ja The Dude, mutta tehtävä on tosi vaikea, sillä Cameron Evo tulee nyt maali suoralle ja lyö lämän tiskiin. Cameron Evo kärjessä haparoi hieman. Cameron Evo haparoi, 1 Drebo iskee kimppuun ja sisältä löytää tilaa 2 One Direction tykittää hurjasti. Cameron Evo joutuu antautumaan. Drebo, One Direction, Drebo, Timonen, Teivainen.